Siis mä oon ihan vasta lopettanut työpäivän ja tänään on tosiaan perjantai. Mä näin Instagramissa ihan sikaihanan uutisen. Lappeenrantaa avataan Fazerin tehtaan myymällä. Mä rakastan herkkuja, kaikkea tollaista. Mä joskus unelmoin, että mä voisin olla Fazerilla töissä. Mä unohdin sanoa, että hei Sam, tervetuloa uuden videon pariin! Mä haluan esitellä teille tän, koska mä löysin tän, kun mä katsoin mun vanhoja tavaroita. Ja tää on siis tyyliin 3 vai 2 vuoden takaa Helsingin hotellista, presidentistä. Ja tää on värityskirja. Mä ajattelin, että mä voisin alkaa värittää tätä. Mä oon siis vaan värittänyt täällä niinku 2 kuvaa. Ehkä tää on mun kesän ohjelma. Tää on ihan sellainen fiilis, kun mä oisin Nelly Orel. Koska eikö sä tee kaikki sellaisia väritysjuttuja? Ja totta kai mä haluaisin enemmän kuulla taas susta jotain, joten onks sulla jotain kesäsuunnitelmia? Siis mulla ei tällä hetkellä edes oo mitään sellaista pakollista juttua, mitä mä haluaisin niinku pakko päästä tekemään kesällä. Musta tuntuu, että mun pakollinen juttu oli piknikki ja se on jo hoidettu. Et kyllä mä haluan tehdä lisää piknikkejä, mut silleen... Toivon, että mä kerkin sinne. Mä en oikein saanut selvää, tai 12 alkaen oli ne avajaiset. Ja kello on nyt kohta 5. Niin mä mietin, että onks ne vielä niinku käynnissä. Koska netistä ei löytynyt mitään tietoa esimerkiksi, että monesti se myymälä on auki. Niin toivottavasti mä nyt pääsen vielä sinne. Sua aika varmaan kiinnostaa kuulla faktoja vähän Fazerista, niin se on perustettu 1894. Toi on niin hossua, koska Suomi ei edes oo silloin ollut vielä itsenäinen. Ja sulla on ehkä sama käsitys, että Fazerin sininen olisi ollut eka tuote, mitä Fazer alkanut tekemään, mutta se olikin keisarin sekoitus, tällainen makeinen. Ei, tuolla näkyy Fazerin logo. Eli se on tossa. Mä en siis tosissaan tiedä, että missä se on. Oh my god, kattokaa kuin hieno tää on. Tässä on tällainen karkkiuja. Siis vitsit, tää on periaatteessa ihan samannäköinen, mitä se oli siellä Helsingissä silloin, mihin Valtteri vei mut yllätyksenä. Tää ei tosiaan ole ehkä niin hieno ja iso sisältä. Mulla oli pakko käydä vaihtaa koton kengät. Mä menen seuraavaksi Iso-Kristiinoon, eli Lappeenrannan ostoskeskukseen. Mä en halua siellä olla krokseilla. Musta tuntuu, että satama voi vielä mennä krokseis. Mut mä en oo niin sellainen fashion-instatyyppi, että mä pystyisin menemään krokseis tuolla. Yritin kuvaa hienoa videoa siitä, että mä ootan liikennevalojen vaihtumista, mutta toi oli niin turha, koska ei tossa tarvinnut liikennevaloja, kun tossa oli tietyä maa. Siis tässä tulee taas vähän ehkä outo juttu, mut mä oon alkanut viime aikoina häiritseen se, mulla on nämä sandaalit. Ja mä näin TikTokissa sellaisen videon, missä joku tyttö tanssi sandaalit jalassa. Sitten mä huomasin, että sen varpaat meni silleen oudosti. Nyt mä tajusin, että munkin varpaat menee näissä sandaaleissa silleen. Toi on varmaan sellainen, että kaikkien varpaat menee tällaisissa sandaaleissa silleen ylöspäin. Tuolla on Iso-Kristiina. Mitä me ollaan menossa tekee? Oh my god. Hakemaan hirven ulkofile. Me lähdetään hakemaan hirvi. Siis hieno rusetti on taas, tai se tuutuu. Mut sä sait sen pois siitä, kiitos. Thank you. Hei, mä avaan nyt tätä hirvi-juttua. Eli siis huomenna on ihana päivä, koska huomenna on Valden pikkusiskon ylioppilasjuhlat. Ja siis oikeesti valmistujaiset, kaikki tollaset juhlat, ne on niin, kuin niin kivoja. Sen takia me mennään nyt hakeen hirven ulkofileetä, koska sitä tarjoillaan siellä juhlissa. Mä Valde lupautui, että hän vissiin tekee sen. Valde ei kauhean innoissaan nyt oo tästä, että hän tekee hirveet. No ei, mulla on tässä kysytty. Niin. 2 euroa kaukaupasta. Ja ette oo syönyt munkkia. Unohin. Valdelt löytyi munkki tuolla. Joo, mulle ei kyllä munkit ikinä unohtuisi syödä. Eikö? Ei, mä tykkään. Tän mä sain. Täällä on hilloa sisällä. Siitä mä en oo niin iloinen. Mut hyvää. Mä aina pienenäkin söin munkit silleen reunoista. Mut oli vielä hyvä munkki, vaikka aamupäivällä ostettu. Kohta kuunnellaan Robinin uutta kappaletta. Mä ootan nyt Valdea, koska se meni hakemaan jotain juotavaa tuolta. Valde tulee Coca-Colan kaa. No niin, haetaanpas hirvin lihaa. Täällä on. Hui, apua. Tätä on minkä kokon. Niin on. Mä yritin laulaa sitä tossakin, kun se soi, mut sit mä tajusin, että en mä osaa niitä sanoja. Mitäs me nyt mennään tekemään? Ei sitten, me mennään kauppaan. Käydään Mitä? Ei jos kädestä halunnut pitää. Tää on nyt niin feikki. Eikö, kato, mulla on tommoista valkoista. Tiedätkö mitä se on? No maalia. Joo. Oikein. Valdella on maalia käsissä. Otetaanko me tällainen sille yrttöölille? Otetaan. Laine, Valtteri. Ottaisiko yhteyttä liittymistä? Kiva, että tuossa oli molempien nimet.
Valtteri. Laine. Me mennään hakemaan yrttejä. Me tehdään yrttiöljyä. Katsotaan nyt, minkälainen yrttiöljy me tehdään. Mä sanoisin, että korianteri sopii hirven kanssa. Ehkä tää. Siis ootteko te kuullut mausteesta, ei kun yrtistä nimeltä lipstikko? Mut se olisi siin hyvä tähän. Katottiin TikTokki. Ooo, Meirami on hyvä. Ongelma, meidän pullo on liian pieni. Hei, mä näin muuten sellaisen lifehackin. Tuollaisen yrttiöljyn voi tehdä ihan vaan niinku perusöljypurkkiin. Silleen, että sen kuumentaa sen. No, siihen voi tehdä sellaisen reijän. Se on nyt isompi. Ei, se on mallikappale. Eikö sun pidä ottaa tällainen paketti? No, jumala hyvä, kun huomasi. Otetaan varmaan litra peliä. Okei. Okay. Eikä, kattokaa miten onnelliselle toi koira näyttää, kun se on tuolla autossa. Valtsupaltsu alkaa nyt tekemään sitä hirveä, ja mä ajattelin, että mä nyt jatkan tätä mun väritystuokioa tässä. Ainut, mikä mä ehkä vähän mietitytti tossa vatsarin tehtaan, millä ovajaisissa, oli se, että miksei sieltä saanut mitään vaikka maistiaisia tai jotain pikkulahjoja. Mutta toisaalta mä ymmärrän sen, koska siellä oli sit muuten tosi edulliset tuotteet, niin ehkä se oli siinä se pointti. Täällä on katastrofi. Perfect. Sä varmaan mietit, että Jemino, hei, että sä kävit Potserin liikkeessä, missä sun ostokset on, miksi sä esittelet niitä. Joten, niin kuin te näette, mulla oli aika iso kassillinen näitä, mutta mä otin vähän liian ison kassin itselleni. Siellä lähti tätä Potserin granolaa. Tää oli tyyliin 6 €. Mun mielestä kaupassa toi maksaa 9 €. Niin voi silmäpulli, musta tuntuu, että mä aloin hurjasteleen siellä. Tää oli oikeesti herätä. Tää oli eko asia, minkä mä otin, minkä teki itse asiassa näitte. Eli nää mustikkopiirakat. Oh my god, mä en edes muistanut, että mä otin tällaisia. Dumbledominoit. Ja sit tällaiset. Täällä ei näy mitään. Nyt mä näen tää. Mut hyvää yötä, nähdään huomenna. Ainut, mikä mua mietityttää, on se, että mä en tiedä, onks mun asu hyvä huomenna. Mut mä näytän sen teille huomenna. Huomenta, hei! Nyt lähdetään pesemään mun auto. Kello on ihan super vähän, oottakaa. Kello on 8.30. Mun mielestä autopesuissa on pelottava käydä yksin. Mä ajattelin tehostaa toimintaa ja pyyhkiä tässä samalla täältä auton sisältä pölyjä tällaisilla. Tää on kätevää. Siis kun autopesuissa en pitää huomioida kaikkea, että noi peilit pitää esimerkiksi laittaa kiinni. Mä mietin, että onko tässä nyt jotain, mitä mä oon tietysti unohtanut. Että ikkunat totta kai pitää ainakin olla kiinni. Oikeesti tää on niin ihana käydä täällä lauantai-aamuna salilla, koska täällä ei oo ketään. Täällä on ihan tyhjää. Käyttekö te muuten salilla vai harrastatteko te jotain? Mitä te teette vapaa-ajalla? Get ready with me. Mä en oo ihan varma, että mitä mun pitäisi tehdä mun kasvoille, koska mä tiedän, että no, mä oon siis äsken käynyt ihan super kiireessä suihkus, koska mulla on sellainen olo, että mulla olisi jotenkin kauhean kiire. Mä en tiedä oikein kauan mulla menee tässä laittautumisessa. Mun pitäisi yrittää tehdä sellainen meikkipohja, että se pysyisi koko päivän, koska mä oon käytännössä koko päivä siellä Luumäellä. Ja musta tuntuu, että mä en osaa tehdä sellaisia meikkejä. Koska mä yleensä meikkaan noin silleen tosi myöhäisellä illalla, ennen kuin lähdetään jonnekin juhliin. Hello, mä alan ole valmis. Mä laitan vielä nää käsikorut ja sit mun pitäisi laittaa asu. Onneksi mä oon eilen jo miettinyt, mitä mä laitan päälle, niin mulle ei tästä tule nyt kiire miettiä, että mitä vitsiä mä laitan päälle. Mut mä en oo ihan varma mun koruista ja sit mua ahistaa, kun mun hiukset on näin märät. Märät hiukset on ällöttävin asia, mitä mä tiedän. Mä niinku vihaan sitä, kun hiukset on märät. Anteeksi, mä oon nyt tosi negatiivinen. Mut onneksi se ei oo pysyvä olotila, että ne aina kuitenkin kuivuu, niin se on hyvä juttu. Tässä mun asu, tää on tällainen valkoinen haalari. Kello on oikeesti ihan liian vähän. Meidän pitäisi olla jo niinku autossa ja matkalla Luumäelle tai Taavettiin. Siis kello on liian paljon. Ei kun niin, siis kello on liian paljon. Kello on liian vähän, me ollaan niin oivoissa, että meidän pitää vähän myöhästyttää itteemme. Sain. Yes. Tää on mulle tää sitruuna. Ihana, näytätpä komeelta. Valdella on ihan superhieno asu. Onko? On. Tällainen old money. Ja tää hirvi tulee mukaan. Ei me varmaan olla unohdettu mitään. Valden pikkusisko, sä ehkä katot tätä videoa. Anteeks, että me ei osata ikinä aikatauluttaa oikein näitä meidän juttuja. Mut me tullaan sun lakitukseen. Joo. Ainakin juhlii. Tumua. Let's go! Ei mennäkään. Tuli auto takaa. Mua ei saa kuvata, kun mä oon ressaantunut. Okei. Okay. Sä näytät tosi komealta.
Kiitos, rakas. Ole hyvä. Sä oot todella kaunis. Kiitos, muru. Siis tää on asia, mikä stressaa meitä täällä autossa, koska tässähän ei ole mitään korkkia. Niin koitetaan tehdä tää matka silleen, että auto ei ole ihan öljys. Haaste vastaanotettu. Eli sen lakitus alkaa 11.30 ja kello on tällä hetkellä 11.16. Ja mä voin sanoa, että Lappeenrannasta avettiin ajaa vähän pitempään. No melkein aikataulus. Niin, nyt ollaan sun kotikunnilla. Me oikeesti ollaan vaan 3 minuuttia myöhässä. Ja tää on hyvä, että me päästään tälleen nätisti tollasesta takaovesta tänne ihan taakse istumaan. Että täällä onneksi on tilaa. Ja Valtsuha on ite joskus opiskellut täällä, niin se sanoi, että se on aina istunut tossa pöydässä. Kun tää on niinku ruokala, niin se on syönyt täällä. Seuraavaksi mä annan teille päättelytehtävän. Jos sä katsot tätä videoa, niin mitä sä luulet, että millainen olotila ihmisillä on? Oi nyt Valden pikkusisku pääsee hakemaan sen todistuksen. Ja kohta on isoin hetki aina lukion päättyessä. Eli kun kaikki saa laittaa yhtä aikaa noi lakit päähän, niin se on jotenkin upea. Savonlinnassa meillä oli tietty tekniikka, miten noi lakit laitettiin päähän, mutta mä en ainakaan muista sitä enää. Täällä on sää kokenut jonkun dramaattisen muutoksen. Täällä on niinku ihan tällaista hämärää. Mut ihan kiva, koska tuolla oli tosi viileä. Ei kun siis kuuma. Täällä piti olla tänään sellainen lämmin päivä, että on 27 astetta lämmin tää aurinkoisi. Mut nyt täällä sataa ja täällä vielä ukkostaa. Tää on oikeasti varmaan mun uusi lempijuoma, vaikka mä yleensä juon vaan vettä. Valde approvas myös, että on tosi hyvää. Mut sä oot varmaan juonut näitä aikaisemmin. On joo. Okei. Okay. Tää on eka kerta, kun mä juon tätä. No niin, nyt vois sanoa, että me ollaan saavuttu illan päätapahtumaan, tai päivän päätapahtumaan, eli tänne ylioppilasjuhliin. Oikeesti, Valdelle pisteet siitä, että se leikkaa kumihanskojen kaa tota hirveen lihaa tarjoltavaksi muille. Kattokaa, miten hienon näköiset kakut täällä on. Ne on niinku ihania. Ja nää vaahtokarkkileivokset on sellaisia, mitä TikTokissa näkyy paljon. Mä haisen tällä hetkellä ihan sellaiselta... No Valde näitä sanoi, että jollekin makeelle. Mut se on hyttysmyrkky. Ja mä niinku oikeesti haisen niinku tälleen. Mua vähän ahistaa se. Vitsi sä oot kaunis. Oh no. Oh. Sä varmaan oot huomannut, jos sä oot kattonut tätä videoa, että täällä on hyvä sää. Eli se sade vaan hävisi jonnekin. Ainut sellainen miinuspuoli on se, että täällä on tosi paljon hyttysiä. Vaikka Valdi oli ostanut sellaisen hyttyskarkottimen, mikä muuten näkyi viime videossa, niin se ei vielä tähän mennessä ollut toiminut kunnolla. Hyvää huomenta. Nyt me ollaan menossa hakemaan pizzaa, koska perinteisen tapaan sunnuntaihin tai viikonloppuun kuuluu pizza. Jungle Juice, siitä ei ole kyllä vielä puhuttu, että mennäänkö me käymään siellä. Mutta tää on kivaa, koska me mennään pitkästä aikaa käymään elokuvissa. Me mennään kattoon Korvinen, se uusi elokuva. Niin se toisessa videossa maisteltu parmesanidippi oli niin hyvä, että me otettiin sitä uudestaan. Moi Morpela. Mennäänkö matkalla kauppaan Prismaan taas? Me käydään aina yleensä Prismassa. Mut mulla on teoria siihen, että koska Prisma on meitä lähempänä, niin sen takia me käydään aina Prismassa. Kyllä. Koska musta tuntuu, että mun lähikauppa on aina ollut se, mikä on lähempänä. Mikä on luonnollista. No. Päästiin sisälle. Täällä on joku avannut. Täältä onko nääkin avat? Otan heidät. Otetaanko me muuta? Kattokaa, tuolla on tikku. Se on tolleen turvannut. Tuolla se on. Ikävän tuntusta. Onks sulla mitään pinsetteitä? Tätä tikkua on nyt ihan mahdoton saada ilman mitään apuvälineitä pois. Siis tälle on syy, miksi me ollaan tänään elokuviin menossa. Mä en yleensä ikinä voita missään arvonnoissa tai tollasissa. Mutta mä voitin kerrankin, kun mä vastasin yhteen opinnäytetyön kyselyyn. Mä voitin siitä leffalipun niin kuin itselleni. Ja nyt me sit ostettiin Valdelle leffalippu. Me tullaan katsoa Karvis-elokuva. Joo, meidän pakko tänään just käydä, koska tänään oli vikapäivä, milloin ne liput voi käyttää. Siis täällä ei oo ketään, me ollaan ainoa täällä. Nyt me voidaan tehdä tieteellistä tutkimusta. Me koitetaan millaista on istua täällä edessä. Käsin. Ei, tässä on liian edessä. Meidän paikathan olisi tuolla, mutta me mennään nyt tänne keskelle. Koska täällä ei tosiaan ketään ja me ollaan yleensä aina halutaan vähän erakoitua ja olla jossain kaukana. Ihan siko hämmentävää. Kaikki paikat ihan kiinni täällä. Mut Karvis-elokuva nähty. Se oli ihan viihdyttävä, mut en mä oo silleen isosti Karvis-fani. Tai mä en tiedä, että suosittelisin, jos mä tuota elokuvaa. Tässä haisee tällä hetkellä ihan hirveällä. Ja se johtuu siitä, että tuolla on palanut vene. Haisee ihan palaneelle muoville.
varmaan aika terveellistä ollut tuo sapu, mikä... Siellä on hiekkalinnat. Out of nowhere. Oikeesti kesällä on niin kauheat olla kaupassa. Nyt tulee taas valivalio. Tänne jäätyy. Täällä on ihan älyttömän kylmä. Siis meillä oli tuolla elokuvissakin tosi kylmä. Oi hyvä, sä otat kananmunia. Mä unohin. Joo. Tää on mielenkiintoinen. Hedelmät ja tee. Missä sä näet ketsupin? Se on tuolla rakas. Oikeesti, miksei ketsupit oo tässä? Täällä on ketsupit. Voitteko uskoa, että mä unohin kuvata sunnuntaina enemmän, joten täältä editointipöydältä heippa! Kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon tänne asti. Muista tilata, muista tykätä ja nähdään myös seuraavassa videossa. Moi moi!